testaan ASMR täällä YouTubessa kulkeiden kautta. Katsotaan mitä tapahtuu. Tosiaan tänään mä maistelen kurkkuu tzatziki. Tai no kurkkuu ja jogurttisoosi. Ja sit mulla on näitä kananuketteja, leipää ja habanerosoosia. Ja nyt on tarkoitus testata. Tässä tämä mikki, mihin mä puhun, niin tämä tuo taas ehkä vähän sitä fiilistä enemmän. Ja miksi mä käytän kuulokkeita? No sen takia, että tässä on se pieni mikki. Esille just silloin, kun syön vähän jotain tuhdimpaa ja tulisempaa välissä. Tää on hyvää, mutta tää on myös tosi hyvää. Otan vähän lisää kurkkua.
paljastaa teille jotain jännää. Tää on mun aamupala. Oikeesti. Mä en ole vielä syönyt mitään tänään. Mä olin aamun lenkillä. Mä tulin kotiin. Otin kaapista mitä tahansa ruokaa löytyy. Laitoin esille. Ja päätin, että nyt tehdään se ASMR-video. Just tein. Vielä yksi pala. Miten te haluaisitte, että mä teen sen? Mä kokeilen tässä vähän kaikkea. Se on siitä hyvä.